Morjes vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pariin eksynyt, ja tervetuloa Sipoon SM Enduroon. Nyt viikonloppuna ajetaan Sipoon SM kautta EM Enduro, eli täällä ajaa samaa aikaa EM-osakilpailun kuljettajat, tai EM-osakilpailu ajetaan samaa aikaa, joten isot kapinat tiedossa. Ja reittikin on sen mukainen. Merkattu kaksin puolin, vaikka miettii, että no mitä väliä, mutta se jotenkin tuo sellaisen vähän lisä niin kuin fiiliksen tohon. On hienoa. Reitit on eilen kävelty, nyt eletään siis perjantaita. Eilen kävelin ensimmäisen kerran noi pätkät. Tänään kävelin Extremen toiseen kertaan, vähän rossiradan hyppyreet kävin kattoo, että miten, minkä pitu siinä on ja millä vauheilla niihin taas mennä. Ehkä eniten niin kuin justiin toi rossirata on sellainen, että en tiedä onko nyt muuten, mutta se, että sinne löytäisi sen niin kuin ätäkin, että se ei jää liian rullailevalle, vaan sellainen ätäkki löytyy. Uskon kyllä, on crossia nyt ajettu tänä vuonna taas vähän enemmän, tai oikeastaan ton Saariselän jälkeen niin ajettu vähän enemmän. Eiköhän se siitä lähes sujuu. Muutenkin tossa kun oli lomalla 2 viikkoa Saariselällä, niin tuntui jotenkin, että aika hyvä fiilis jäänyt sieltä päälle. Sellainen tosi niin kuin, miten voi sanoa, positiivinen tai sellainen, että niin kuin tuntuu, että stressiä vähän vähemmän. Jotenkin on saanut jättää sen pois ja tiettyjä asioita sellaisia, että niin kuin tuntuu, että tulee kiire, niin jätän suosiolle en ala tekemään, koska jos ei se ole pakollinen. Esimerkiksi Saariselän video, niin välillä kun tuut illalla 8 aikaa kotiin, niin mä en enää jaksa alkaa editoimaan sitä. Koska sitten se menee taas 11, sit jää yöunet vähiin ja muuta, niin jättänyt pois, niin nyt on pysynyt sellainen hyvä fiilis, hyvä mieli, niin jotenkin tänne kisaankin on tosi kiva lähteä. Mua ei jännitä yhtään, mutta on sellainen niin kuin odottavainen fiilis, että päästäisipä vaan niin kuin jo vetämään tonne. Ootan, että pääsee niin kuin ajaa ja tyrkkää. Reenit mennyt hyvin, joten on oikeasti niin kuin hyvä fiilis vaan niin kuin lähteä tonne ajamaan. Ja aika tärkeä siihen, että pystyy niinku ajamaan sitä omaa huippusuoritustaan, niin täytyy olla kuitenkin sit hyvä fiilis. Fiilis siellä takana, niin silloin pääsääntöisesti niin se kilpailu sujuukin paremmin. Huomenna lähden tunnin kärjen perään, joten katsotaan, varmasti hyvin muodostunut jo itselle sellaista pientä jälkeä sinne, että miten mennään. Ykköstesti, crossit, rata ihan puhtaasti, vähän tuolla sivuilla mennään vauhikkaasti. Endurotesti mennään tuolla metässä, Savi Pohjanen. Tässä missä mä tällä hetkellä istun keskellä enduroreittiä ja voin näyttää teille, siellä on auringonlasku ja varikko ja tästä mennään tonne alaspäin. Niin tässä fiilistelen tällä hetkellä ja kolmonen ehkä sanon vain ehkä Suomi-historian hienoin extreme pätkä. Luonnonmukainen kalliopätkä, tosi makee. Se on vauhikas kuitenkin, mutta sitten siellä on aina hetkittäin sellaisia teknisiä kohtia, joten tosi hienosti tehty. Mun mielestä erittäin iso hatunnosto. En tiedä, onko Olenyksen Henkka, kuka sen on kokonaan tehnyt, mutta se, kuka on rataa ollut tekemässä, niin iso hatunnosto on erittäin hienosti tehty. Rata hyvän näköinen. Ainut oli tiedottaminen. Ei ollut oikein silleen tietoa, mutta sitten tossa tuli lopuksi niinku sellainen tieto, että vähän toi EM tekee siihen sitä juttua, että esimerkiksi lähtöajat voidaan tehdä vasta aika myöhään, koska sä pystyt ilmoittautumaan EM-luokkaa vielä tosi jälkikäteen. Mutta sitten muuten sellainen niin kuin reittien paikat ja muuta. Kyllähän itse ties mistä on, mutta en tiedä, tiesikö noi ulkomaalaiset kuin hyvin sitten. Joo, en tiedä. En mä tiedä, tarvii mun hirveästi pidempään hypytellä. Tosi hyvä fiilis, huomista odotan. Sitten lähdetään vetämään. Nyt nukutaan täällä varikolla. Päätin, että helpompi olla täällä paikan päällä koko ajan kuin se, että lähtee taas ajaa Lahteen ja sitten tulee taas aamulla tänne. Ja sitten taas huomen illan Lahteen ja sitten taas tänne. Niin mulla on auto kuitenkin sellainen, että siellä on hyvä nukkua. Mä nukun tosi hyvin autossa, niin mielellään siellä on. Nyt mä lähden suihkuun ja nukkumaan. Nähdään huomenna ja sit kisataan. Se on kilpailu aamu. Tässä pukee justi ajokamoja. Ja 50 minuuttia lähtöä, ajattelin pukea nyt
Ja tota niin, käy vähän kattoo sit tossa reitillä, niin ei tarvitse tätä pukemista enää miettiä sen jälkeen. Eli pääsee crossitestille kattoo, että miten EM-kuskit ajaa sen, että jos vaikka jäisi joku vinkki sieltä mieleen. Mutta hyvä fiilis edelleen. Nukuin aivan tukkina. Ihan tukkina. Joskus puoli 11 aikaa. 11 aikaa nukahin ja ekan kerran avasin silmät 10:50, joten hyvät yöunet takana. Nyt vaan kamat kasaa, pikku lämpöä ja sit ruvetaan vetämään. Niin että Norjaa näkyy. Eka kierros takana. Ja hyvin menee. Raskas reitti. Siirtymillä saa ihan tosissaan ajaa. Tänään ei varmaan GoProttu. Tässä vaihtaa harttarit. Että mä saan sen kiinni. Ja ei oo mikään hirveä. Sillä ei tois aikaa aikataulu. Katsotaan. Jos vikalle vaihtaa mahdollisesti. Huhhuh. Raskasta, mut hyvin menee. Nyt tsempataan vaan loppuun asti. Joo. Unohdin vähän jutella. Katsotaan, jos huomiselle sais GoProa, mutta maaliin tultu tossa hetki sitten ja nyt on lähdössä kävelee Extreme-testiin. Se vähän muuttui, niin vähän kattoo, että mistä siellä huomenna ajais. Tässä on hyvin aikaa, niin sinne vähän pyörimään ja kattelee. On kyllä niinku hieno kilpailu kaikin puolin. Sanotaan, että sellainen mikä EM-kilpailun pitää olla. Et pitkiä siirtymiä maastossa mennään ja haastetta löytyy, niin on hyvä. Hienot pätkät. Heti ekalla pätkällä totesin, että kun meni jotenkin hyvin se rossitesti ja kaikki yli saman tien, niin totesin vaan, että vitsi, että tässä tulee hyvä päivä. Ja hyvä päivä tuli. Omasta mielestä hyvä sijoitus. Olisiko mä nyt ollut yleiskilpailu joku 60-65 jossain vissinkin siellä laitamilla. Mutta niin kuin noiden suomalaisten kanssa, kenelle selkeästi jäänyt, niin nyt oli niin kuin siinä silleen niin kuin lähellä. Ja ainut vaan, että toi enduro-testi, siellä mä otin niin kuin aina sen 10 sekkaa takkiin. Et en tiedä, sinne täytyisi jotain keksiä. Extremellä tuli oikeastaan päivän ainoat moukat. Siellä niin jäin kerran vähän kiinni sellaiseen mutakohtaan. Sitten meni se pitkä kallio, niin siinä karkas vähän laitteet. Siinä ei nyt mennyt kuin sekunti kaksi. Ja jokuhan nyt vielä oli joku kolmaskin pikku ohjelma, mikä siinä oli. Just muistin, kun aloin videoa kuvaamaan. Mutta joo, ei silleen niin kuin mitään älytöntä, ei niihin kokonaisuutena, jos niihin nyt se 10 sekkaa vaikka tuhraantu. Mutta hyvä päivä kokonaisuus. On todella tyytyväinen niin kuin omaan suoritukseen. Oli hyvä ajamista. Sitä, mitä reeneissä on ollut, niin sitä sain kyllä tänään tonne pätkille laitettua, että ne ketkä on sit teellä, niin ne vainee vaan pirusti kovempaa, että sanotaan, että oma hyvä suoritus on annettu, niin huomiseen on hyvä lähteä niin kuin oikeasti parantamaan sitten, että vielä ne viimeiset sekunnit. Se ei ole kuitenkaan isoista kiinni, että sekunti siellä, sekunti täällä, niin ne on pieniä ne erot, mutta sit kun niitä kertyy päivän aikana 9 erikoiskokeella, niin jossain kurveissa et avaa tarpeeksi tai muuta, niin Ne on pikku asioita. Niihin pitää huomenna panostaa ja keskittyä, mutta nyt mä lähden kävelee tonne Extremelle. Mä varmaan tätä kameraa otan mukaan, koska mä menen reppupyörällä, mikä näkyy tuolla, niin vähän vaikea kantaa. Joo. Ei siinä. Katsotaan, että mä vielä illalla jotain loppufiiliksiä kerron, mutta nyt mä lähden suuntaan tonne. Sunnuntai-aamu. Valjennu ja jälleen kerran hyvin nukuttu yö. Kerran heräsin ja aamulla oli vähän viileä, ei mikään paha. Mutta autossa nukkuu hyvin. Joten toivotaan, että nyt on tarpeeksi levännyt, niin jaksaa tänään ajaa. Eiliseen muutoksia sen verran kilpailuun, että tänään ajetaankin vaan 2,5 kierrosta. Eli viimeisen kierroksen Extreme-testi jätetään ajamatta ja silloin jää se oikeastaan se tosi pitkä siirtymäkin ajamatta, eli päivä lyheni huomattavasti, mutta ei se haittaa. Se on hyvä, että mulle jäi nää niinku pätkät, mitkä ehkä kulki. No Extreme kyllä olisi periaatteessa voitu ajaa. Enduro-testi olisi voinut jäädä pois. Mutta joo, ei se. Ne ajetaan mitä on ja on mukava
vastavalo tuolla, mutta eihän siinä. Katsotaan miten tää päivä lähtee sit rullaille. Endurotestille yritetään saada vähän lisää jostain vauhtia, että siellä eilen jäätiin, otettiin takkiin, niin koitetaan saada se sujumaan, niin eiköhän sit tuu hyvä päivä. Ja crossitestillä vaan samanlainen syöttö kuin ekalla kierroksella. Se vähän huono, niin ei paljon, mutta vähän. Niin nyt vaan se sama ätäkki. Tänne on kuitenkin tullut vallia, niin periaatteessa pitäisi olla nopeampi. Pikku tatsi lisää, niin kyllä mä veikkaan, että tänään saadaan taas hyvä tulos. Parannetaan elitestä, niin sehän on vaan helppoa. Ainakin kuulostaa siltä. Tässä on vielä pari tuntia lähtöä. No tunti. Reilu lähtöä, niin katsotaan. Sitten ruvetaan vetää ja annetaan palaa. Se olisi Sipoo taputeltu ja ai että, hyvä fiilis tosta viikonlopusta kyllä. Onnistuminen itselle niin kuin tuloksellisesti, oliko lauantaina niin kuin suomalaisista kuskeista yleiskilpailun 23. ja sitten lauantaina 23. ja sunnuntaina 20. joten erittäin hyvät sijoitukset niin kuin itselleni, kun oliko Hyvinkäällä sit joku sijoitus 30. ja Orimattilassa, niin oli hyvää ajoa kyllä. Vauhti oli nostettu ja endurotesti vähän tökki itselle jostain syystä. Sinne en saanut hyviä niin kuin aikoja, tai silleen, että kun kisakumppanit kenen kanssa kisailin, niin endurotestillä ja crossitestillä sain eroa, mutta sitten endurotestillä niin otin takki aina sen verran, että ne kahdella pätkällä otettu ero, niin kurottiin sitten aina kiinni. Niin ei se, olisi pitänyt vaan uskaltaa ja kovempaa. Sipoon kilpailu muutenkin reitillisesti tosi hieno. Reagoin niitä nopeasti siirtymiin, jos ne niin kuin tuli sellaisiin paikkoihin, niin niillä oli kiertoreitit valmiina, joten kaikki järjestely kyllä toimi tosi hyvin. Ja pätkät ihan erinomaisia tuollaisiin EM-kilpailuun vauhikkaita ja Extreme tekninen täysin ajettavissa, mutta sellainen, missä kuitenkin tulee niin kuin eroja. Joten oli hienoa ja tuossa näki ehkä sen, että mä silloin perjantaina puhuin sitä, että tosi hyvä fiilis. Kaikki niin kuin hyvä ollut, niin kuinka paljon se vaikuttaa sit kisaan, että sit oli niin kuin sai itsestään irti enemmän. Ja se, ettei jännittänyt ne. Tosta pitää ottaa nyt oppia, että mitä kaikkea on tehnyt oikein, niin sitä yrittää sit toteuttaa seuraaviinkin kilpailuihin. Sais samanlaista tulosta aikaiseksi. Hyvä fiilis jäi. Nyt vaan konnevettä varten reenaillaan ja katsotaan, siellä voi olla vähän enemmän kivikkoa tiedossa, niin täytyy käydä tässä viikolla elee sellaistakin pätkää. Se on sen jälkeen sitten viikko taas, niin on Lahden SM, joten tulee tuossa tiukka SM-rupeama tollanen pari viikon noissa, mutta se on ihan kiva, että sellaisia tulee, koska kesällä oli taukoa niin paljon, niin nyt kisataan sitten kunnolla, niin pidetään tatsia yllä. Mut hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Jätä ihmeessä tykkäys, jos tykkäsit, ja tilaa ihmeessä kanava, jos sua kiinnostaa enduro-aiheinen sisältö. Ja mennään seuraavan videon parissa. En ole ihan sata varma mikä se on, niin en uskalla vielä luvata, mutta se tulee kohta puoliin kanssa. Hei, nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moro!